Pienituloisissa perheissä lähestyvä joulu tietää vaikeita aikoja. Kymmenissä tuhansissa suomalaiskodeissa ei ole varaa jouluruokiin tai lahjoihin ilman ulkopuolista tukea. Helsinkiläiset mannerit askartelivat tänään joulukortteja Myllypuron perhekeskus Rinkelissä. Perheen 5- ja 3-vuotiaat tyttäret ovat jo valmistautuneet joulupukin tuloon. Onhan niitä, jotka on tehty niin kuin toivelistoja, mutta ne on yllättävän lyhyitä, että siellä ei montaa niillä lelua ole. Mannereilla lahjatoiveiden toteuttamiselle ei ole taloudellisia esteitä. Toisin on 130 000 köyhyysrajan alapuolella elävän suomalaislapsen kohdalla. Työttömän tai yksinhuoltajan perheessä vuoden suurimpaan juhlaan ei välttämättä riitä yhtään ylimääräistä euroa. Jouluna ei voi olla kotona edes mitään erityistä ruokaa tai edes punaisia lautasliinoja tai mitään sellaista, joka yleisesti ottaen kytketään jouluun. Eli se voi olla hyvin, hyvin arkinen, tavallinen päivä. Pienituloisten lapset tuntevat usein erilaisuutta kaveripiirissään. Joulun alla tämä korostuu. Lapset kokee myös sen ulkopuolisuuden, kun he tietää, että he ei voi kertoa omille ystävilleen, kun he palaavat päiväkotiin tai kouluun, niin lahjoista tai matkoista. Useilla paikkakunnilla vapaaehtoiset toteuttavat lasten toiveita joulupuukeräyksen kautta. Näissä paketeissa on leluja ja harrastusvälineitä Helsingin Kannelmäen alueen lapsille, joiden vanhemmilla ei ole varaa lahjaostoksiin. Monet täällä kyynelehtii, kun ne on niin kuin se, että oikeasti tämä on se ainoa lahja, mikä heidän on mahdollista sille lapselle tänä jouluna antaa. Kotimaan pienituloisia lapsiperheitä autetaan myös esimerkiksi Hyvä joulumieli-keräyksellä, jonka tuotolla hankitaan lahjakortteja ruokakauppoihin. Kun ajatellaan niin, että jotkut perheet yrittävät pärjätä esimerkiksi 10 euron ruokabudjetilla päivässä, niin 70 euroa voi itse asiassa tuoda niin kuin koko joulun kotiin.